Sen puhut suomea, mä en ainakaan. Ei vittu, Joo, tiiän. Bra. Nolla. Yes. I did. Okay. Joo, 17 pingin, mitä vittua. Zero ping dream. Älä nähdä sun viivyrissä paski. Easy peasy like fucking wrecking bots. Ikinä sua sit. Mulla on tilaa ihan vitusti, vai niinkö pari tilaa ihan vaan, niinkö jotain kaikkea oikein. No ei kuka sit tiedä mikä vittu mun nimi on. Ei kuka tiedä mikä mun vittu nimi edes tää on. Sitä naama asuu niin. Herran jumma. Small streameri noin vaan. Oota, miten helvetis mä nähnyt, kun mä katsoin tohon suuntaan? Joo, mutta mä katsoin sen monsterin suuntaan, niinku vähän käänti sen perälleen puolelle, mä nähnyt paskaa. No, mä olen varmaan vaan blindi ja mä en ala vittu siitä valittaa enemmän.
Totta. Mä en tiedä, se on. Vittu joo, sen sartti. Mä vittu jaksin. Ai. Mitä ei? Oh my God, man. Man, no, not seen her. Ooh, mikä piho. Very sad, I have no viewers. Mä luulin mä hittasin sitä kun... Mä luulin niin vitosti, mä luulin mä hittasin kun sä ammuit sen. Moikka fääni, vittu mä en oikeesti... Smokeille! Mikä? Tiesin missä oli vielä sit smokeista. Mä näin pitää jalla. Oh, mikä laki. Tää ei vaan sano oikeesti, vittu se ois pelaa tästä. Laki. Laki mun sanon.
Sanotaan koko ajan toi vittu, tää cheater. No vittu siellä scoutilla saatana vetä. Tu. Toi flekki. Joo. Joo. Toi flekki pelaa tässä pelasti mun vittu hei. On mä vahingos vetänyt vielä outoamman vittu flekshotin mun teammateen vastaan. Se tuntuu ihan aimlockin tai spinbot. Se... On tappaa ton jätkä tuon. Ne voittaa, me hävitään taas, me hävitään taas! Vittumaa. Paina vittu sun! Perkele, miten se hittaa noit shotteja koko ajan? Alkaa outottaa mua jo. Niinku jätkä pelaa niinku, mä en näe miksi kaikki jätkä pelaa niin paskaa peliä alussa, et niinku... Sitten se vaan yhtäkkiä vittu vaan vetää semmoitteet vitun setin. On niin vitun outoa tavaa pelaa. Se oli flickshotti vielä. No mä flikkasin heti yhden. Siellä hevenin päällä vittu yks scoutin. Ai olkaa scoutin enää. Se on vähän upgrade ollut.
hittasin sitä flikillä vahingossa. Ihan vahinko flikki oli tolla jätkällä. Mä en edes vittu miettinyt päästä mä vittu mitä mä teen. Paremmin mä vaan mietin mitä mä vittu teen, niin mä osun juttuihin. Joo, se olis hyvä. Nätti. Vittu. Näin. Se jatkaa oikeesti jos reporttaa mun. Se niinkin, mä oon vetäny yhden vaikka shotin. Enkä yhtäkään vittu. On mä vittu nolla. Oh, vittu, tol on niin helppo ampuu. Vittu, mitä voittaa oikeesti nää. Mä voitan äkkiä oman jutun. Oh, tuo näyttää paremmalla. Ja väärä puolella. Ah, mitä vittua sä pääset sieltä läpi? No, mä varmaan ympäristin vaan tasapeli vittu tästä, jos Kimi voittaa tän pelissä. Missä safe on mä? Nätti? Oh! Hyvä yli, hyvä yli. Hyvä yli. Oh, vittu noin toimi. Katsotaanko monta katsoja mulla on. Menetin YouTubeen, jos tarvitsee kirjoittaa mun nimeä. Mulla on vähän tileitä. Mun stream on vähän tileitä ja mulla on nolla katsoja. Mulla ei mitään.
Blood Binding. Vittu, ne tulee sieltä. Ei saanu. Oho, easy. Ammu sun pistoli vittu muuten. Ai, nyt mä näen, kun paljon katsoja mulla on nolla. Me sää pit tappoi, kun mä hyppänän jossain sellanen, en mä tiedä missä vitu metsikaa. Okay. Vai kiinnos? Kimi kuolee. No come on, mä en saa nyt hyvää piikki katsomusta.
No saisin kyllä vai, että sä haluan pelaa yksi. Pelaa yksi niin kauan pystyn. Pystykö vittu snippuuttaa enää? No etsin hyvät snippuut. 1.4. Joo. Mulla on yksi katsoja. Jees. Mä just mä voisin tappaa vai nyt se. Mä vaan katon mikä on hyvä snipiskouppi. Mä en tapa ketään, mä vaan katon mitä mä teen. Mä oon mun Kimi täältä spawnerin jostain vai. Mitä voin tehdä, kun mä saan vittu paskempi spotteja kuin kun mä spiikauksiin. Onko tää hyvä scope vittu? Vittu tämmönen. Mä en jaksa vittu voittaa.
Save, yes. Missä ei muuten jonttaa? Koska se tulee takaisin. Se osuu muun mä tapaan sen. Niin, jos tulee jokseen sieltä ulos ja yrittää ampua, mä tapaan sen, mua ei kiinnosta. Tällä hetkellä mä vaan pelaan vittu relax game. Tuon muuten jonttu. Mun tän alasas tulla asuu Mongoliasta vittu ihmisiä. Ne vittu viirus ihmisiä saata. Kiiros ihmisiä. Konjia. Konjia. Tuo sano niin. Mä kuolen, mä koputan sinä. Hello, motherfucker. Heavenis varmaan.
kuolla pelimuodossa, mun jotain edes tehdä. Mitä sun takia mun piti palkkaa oikeasti? Tää on niin paskaa! Mä menen äkkiä vaihtaa mun crosshairin yhteen juttuun. Isomman käpin mun crosshairiin. Jätän tän. No niin vaan. Ei kun mä saan niin. Aika tässä on mä tullu, paitsi sitä peli ei osaa vastata ne. Oota. Sinne metsi itse.
Haloo. Niin tak. Häh? Voin kattaa ehkä. Voice. I hope you know how to play this game. No! Mä en kattonu näin kulunut. Noin! That is not good. Tonton alibi. No ei, sorry. Where? It's B. Come on, Kimmy, do it, do it. Sensitivity player, vittu! Mä oon suuttunut niin helvetisti, mä täysin, mä oon high sensitivity vastaan. Niin, mun sensi pitää olla se niinku normi, niinku pitää olla tämmönen. Mä ei pysty klikkaa niinku vaan. Vaikka skimi vähän klikkauksen. Top me too. Top.
Before mouse, mouse, mouse. You from Germany? You know, you from Germany, Orange? No? Se on kyllä kiva, kun nää ihmiset ei puhu yhtään. Happy, maybe. Mitä oikeesti? Minä auttaa sitä, saatana. I'm coming. Sillä on aikaa vittu plänttää edes. Sillä on aikaa plänttää, sillä on pakko juosta mun perään tai jotain. Jei! Motherfucker! Catch me now, boy. Good job, Green. Mä en pelaa näin vittu. Niinku competitives, Jonto, Niklaksen ja niin. No joo. You little fuck! You little... Mä olin niinku vähän aikaa ohi, oota, miksi mä en saanut tappoa? Sen niin mä en saa tappoa. Kuitenkin niin vitun tryhard. Mautilla pitää tappaa. No, mä laitan mikä mun sensi on. 3.50. Joo, neo. Kato mun avikkakin. Prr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 r
flikata sua varmaan. Someone go BB. Too many, two, three top meat. Because Estonians.
We are fucking the best team in the world, you know. I wonder why no one is. No, don't give him race. No! Come on nyt vittu, rauhoita! Syytä mun vittu. Okay, maybe I had the options too high. I had like on 2.00 op scope. No melkein sait vittu. Come on! Kattokaa sitä vitun mitiä! No ei kukaan kattonut sitä vittoo. Mä oon siellä yhdessä kohtaa vaan kuollut yhtäkkiä, kun siellä midi, top midi vittu yhdessä kohtaa piikkaa joku. Ja mä en näe sitä. Green! You suck very bad! Green, you suck very bad. Oh my god, tää on niin vitun noobi tiimi, me vittu hävitään. Mulla on vittu häviöllä, saatana, 3-5. Joo, mä yritin vittu huijana. Mä oon muuten semmonen vittu rakee kuin. Top mid, one mid op. Top mid 2. There's a skein up. Oh shit.
raiti peteikkaa. Raiti pete. Kurra. Ei vittu. Under maybe. No, under clear. Why wonder why? I wonder why no one is B. I wonder why, vittu, niin paskaa. Ne mua! Ei vittu! Sain vittu eka pelin voiton taas! Yes! Shit, mä oon niin vitu iloinen. Yes! Mulla on 1, 2, 3, 4. Mulla on eka voitto. Yeah. Inmaksa sen yhden toisen jätkän. Faster than light. Joku tämmönen pelaaja. Rec, delete, CSGO. Niin sitten. Laufen.
noin und Swansea. Trenton, Swansea. Tai ei Trenton, ei Trenton. Meni ruotsin kieleksi varmaan. Swansea. Ja mun mielestä oliks se niin. Sitten se menee taas niinku eins. Vittu, mä muistan sen videon, että twice. Kolmas. Mä muistan kyllä, että 70 oli. Eins. Sipsen. Sips. Svansi. Sipsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 7, 1. Yksi, kakki, kokki, nekki, viikki, kukki, sekki, kaski. Ykki, kykki, kokki, kukki, nekki, viikki, kukki, sekki, kakki, ykki, kakki, kukki, kokki, kekki, nekki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ykki, kakki, kokki, nekki, vikki. Mä en tykkää tästä. Muuten näin, me voitit yksi peli niin, että se oli 8-3, ne surrenderas. Mitä? No, hiljennä mun ääntä. Onko nyt parempi? On, hyvä. I lost my pistol. Oh no. That is mine. That. Halo? Toi potti teki 360 sotin melkein. Miksi potti? Miksi potti teki 360? Jumalauta, tappakaa se nyt vittu, ei se nyt niin vaikea oo. Mä se Kimi, mä olin sen melkein sanonut ei siinä.
Mun jäi yks skilli puutumatta Ikoroundista vielä. Vittu. Mä en oikeesti huija, paitsi tää peli potit on paremmat kuin Leevi. Potit on paremmat kuin Leevi. Niin Niklas. Se potti veti 360 vitun surroundin. Niitä. Sä pelaat. Paitsi sä pärjät ihan Mastercardin eske ihan hyvin. Semmoiset viuket kävittu vetää semmoitteet shotteja, mä en halua ikinä mennä niitä vastaan. Vittu mä en... Mä nyt ottaa sitä vittu asetta siin. Kun se on jonkun vitun tyypin vittu jaloissa kiinni, niin mä en voi ihmistä. Ja mulla on aikaa, kun mulla on kittäjäkään. Top mid one with dope. Gigata Shelby, helvetti. Only give me Fortnite shit. Kimi, siellä ylhäällä! Siellä ylhäällä! Kimi, ei, siellä! Siellä just. Defuse. Discover him. Shelby, do you know how to aim? Do you know? No. Selvillä on nolla tappoa, jumalauta! Se on niin paska pelaa. Top. Should not be, it's maybe be. Might be accident. Yeah, P1. P another.
Mä olin kaikella hetu mun vitun scoutilla. Ota mun kaikin prossaa pimeissä. Oka? Missä on? Tikku. Two shots, man. Actually, my rank is gone number 4, but I have dropped down to fucking gone number 3. Okay, with one on top mid. Osuin! Mä osuin siihen edes! Mä osuin sen toisen jätkän, tuli kaksi jätkän, yksi oli toinen. Stay with the, like... Set a spot... Set it... Oh yeah. Maybe B. Yeah, B. Come on. Nice, dude. Let's cover the, your cover the teammate. Job. Kimi! Mä varmaan voitais pelaa vaan kahdesta, sen mä taisin äsken mä pelataan kahdesta, niin mä saan eniten vitun voittoa sun takia. Levi! Kimin kanssa sä pelaat, on ihan oikeesti vitu absolute win-win. Sen takia, että... Ei, et sä niinku vaan pysty häviä tätä peliä, jos sä oot pro itestä. Mä otan potin, kun mä vittu kuolin, mä just tonne. Mä en oo niin tyhmä ja mä piikkasin mitin ilman vittu oikeeta juttu. Semmoinen mä varmaan hävinnyt. Oh! Voi mitä? Sä näit ton! Kimi, sä näit ton! Ota, mä haluun tosta jätkäs vaan tehdä näin. Mä haluun vaan tehdä ton. Mä laitan sille reportit, mä haluan nähdä saaks sen. Sen jätkä käveli suoraan seinää päin jatkuimaan. Se ei kattonut mua, se ei flikannut mitenkään, se vaan vittu tuijotti seinää. Ja mä blokaattin äsken kuolemaan.
Nätti Kimi. Hyvä yle. Come on, vei. Ne syö rentaa on ihan kyllä. Mä vetän niillä taas joku vitun. 2KPN, one watch meet and 2A. Oh yeah, we have a bot, we can't do that. 2PN, like, 2A. It's is it B guys? No, no, no. Hey. Onko? Hei, Kimi, Kimi, mitä? Mitä? Mä asun mun video. Vastaan neljä. Mä naurat, että ton jätkään melkein osunut yhtäkään, vaan se vaan oh. Oh. Totta kai se on mitään. Aa, mun ei mitään ollu hyvää asetta tohon. Perkelee! Mitä ne jätket tekee vielä ikinä? B maybe. Might be X. LOL. Mä kärrän tän niin vitusti. No, ainakin vittu. Kyllä, no ainakin vittu ihan tulla. No joo, ne kaikki vittu on niinku vittu botit. Ne vaan rushas peetä niinku vittu Zero IQ.
ice blue. Good. Mä vaan sanon tänä naisen innan ihan potit. Oho! Se nurkassa. Heti kun sä lähet siitä, se on siinä nurkassa. Might be active B, not sure. Why do you always rush A? Come on! Mulle pirk! Yks alamat sit, mikä on 0.98. Mun normaali. Levi, otapa näit potteja scoutilla. Otapa näit potteja scoutilla, vittu vaan, heitä niillä vaan hetut. Vittu sä vittu me plänttää sitä satana paska. Voi jumalauta, mä vittu pelaa sun pippu! Pelaa sä niin helvetin lujaa, mä vaan vittu... Totta kai se on kauhu peli vittu. Nukkumaan aikaa.
Levi, ei, sorry. Kimi, me ei pystytä hävitä tätä. Emme voita. Hyvä vihdo tiimille. Jaa. Бабушки, привет! Ба-ба-бу-бу! Ba-ba-boo-boo-baby, ba-ba-bree-boo-booski, blavieta-ba, nahuia, nah. Pesuo, bliet. Ma smoke on my den. Smoke meat. Meet one. Kimi. Onkin tappoopi. Mä vittu tunnu nää pahal. Ah, yksi mili. One mid. Connector one then. Nice. Stairs, stairs, stairs. Nice. I'm proud of you, Burble.
No mä renkaapin nyt jo, mä saan 49 tappaa tehäks niin. Peli. Oh, mitä vittua mä en alaisis vali. Go blind. I'll cover. Me bitch, perkele! Mitä mä teen? Mä niinku oikeesti on niinku pro pelaaja, että mitä vittua mä teen? Mä mietin mitä mä teen. Älä otta pelissä, mutta ei vittu purku, miksi sä tippotin multa? Miten se sai semmonen ihan? Miten takii, mä en ymmärrä. Mä en kestä, kun nää vituttaa näit potteja, no niin ihan ite. Skopi, mennä B-la. Skopi. No, mennä puu. Go. Go, rush. Thank you.
foorumi. Oh, minne sä menet, vittu? Kopi now. No, toki ne ole mitä tää tekee. Se ei ota tepu. Oh no. Miksi ei osannut tepu? Kimi, onko poti vittu kanna vai kakkosi? Vittu tää näyttää niin hauska, kun se on saanut tehua sitä vittu pommi. Mä kuulin koko ajan. Perkele! Mä häntää tän. Oh my god. Blue! I'm not gonna say this bad, but Blue, you have minus IQ. And Purple, you do. You don't, like, you play good, but, like, your IQ is, like, kind of... out? You're... And your reaction time is pretty bad. Mä toivon, et se ei osaa tee piivustaa. Se yks kukaan ei osaa tee piivustaa. Joo, vaikka se tuntuu niinkin ihan potilta, pottimaisa. Kivaltaan vaan niin, et ne voittaa vähän, niin. Who wants to be the volunteer to die? Good. Alright.
Anna mulle kipottele mulle. Jes, mä sen patin. Mikä on midis? Under. Nelki tappa pommi, jumalauta. Tää on järkyttävä. Okei, nyt mä harkärrän teitä ihan helvetisti. Ton voi olla mitta jo kärrämiseksi. Plana. Tuonne pittu. Näyttei. Kemi, 98 score. Vittu. Yritän. Se on iso. Mulla on 100 score. Yes. 100 score! En mä edes kiinnostana. Mulla on 3 sekan plana on se jätkä. Joo, mä tiin.
Hei Kimi, sota skare. Oi vittu toi nätti pommikilli tosta. Vittu toi kesti kauan, mitä tommos tehdään. Oho! Tommonen vitu zero IQ playeri. Oota, mä haluan nähdä näin ränkit vaan. Ei, nää oli vittu silver, Konnova, Konnova nelonen noin paska. Niin oli Konnova nelonen vittu 17 tapolla. Ei vittu. No? Sä oot voittanut mulle tänään 2 matsia vittu. Mulla oikeesti on vittu. Mä saan renkaan pipiä. Mun on häviö. Voitto. Kurat ei tähän tää, ei se oo mikään homo tai mikään. Se on semmonen juttu kuin niinku jos menee jotain paskasti ja ihan pieleen niinku vittuu, vituttaa. Missä sana kurat?
Pihku poisi paneme vähän. Ei mitä voi sanoa. Vittu, Suomi on kopioinut Viron kieltä ihan liikaa. Eikö Suomi keksy mitään muuttaa vitun kieltä, kun se vaan vaihtoi sana siitä? Tulee TV:stä ulos. Kato sen vitun kuva, kun se tulee TV ulos. Holy shit, that's 4K. It's not 4K. It's fucking 8K. That's not 4K, that's 8K. Ja bibi. Full B. Full B, full B, full B, full B. Mä otan 4K. Yes. Mä otan tän. No. Et mi... Tuu. Et mi tuu. Et mi tuu. Et mi tuu. Et mi tuu. Mä blokkasin turmaa. Ai. Vittu mä vaan vittu veteen lentomaan. Kusettaa, kun ne vittu spreijaa niinku vittu Terminatorit tällä minikanin. Okei, Blue and Purple, you are Terminators. Nai. No, you saw my kill, caramba.
Mä olin niin mä... No on. Vittu, mä en kato ketään. Mä oon niin vitun vihana tällä jatkuvalla tappaa sen. Mä vittu murhaan sut, saatana. Mä murhaan sut. Se on aika hienoa. Se tekee hyvin videoa. Se on oikeesti on parempi video kuin me. Mulla on semmoitte, että saatana epic fucking gamer dudes. Ketkä istuu sisällä vittu, ettei mitään muuta kuin vittu pelaa. Ei, miksi mä hyppäsin? Vittu! Mä hyppäsin! Eiku vivi. Nätti Kimi, vittu nätti. Nätti! Vitun sininen on niin vitun semmonen, tolla hyvä fiiliksen. 2A, 2B, okei? Okay? And 1 goes IB. I'll go here which I will. Okei, okay, 2 Terminatoria lähtee huntaa. Ui vittu, mä pelottaa tää. Jätkä, mä tarvin apua. Onks nätti oksinet pleiti mun? Mä jossain se. Sen paremmin. Check your body, ba ba ba. Tupi.
että me ei tuu palas. Mun kutittaa päätä, mä haluan kutittaa mun päätä. Ja vul. Ja vul. Hey, it's not A. Not A, not A. B, B, B. Go B. Onks ne menis jonnekin vitu retkeilämään, saatana? Onks ne äsken vitu retkeilämään? Ne meni ympäri mappii vaan tuu. Kuva. Oi. Karkin on niin... niin pieni, mun pitää sormeenpä ei vittu pysty avaa niin. Ei. Come on, last connector. Näistä fyys. Oh my god, mä vittu rakastan näitä jätkiä. Good job, purple. Ivy bomb. They might go from A to B. Perkele, mä en luotana mun avisotteihin. Ei, Blysa ei tapa mun mielestä. Ei saanu. Vittu, on Blysa tapon. Vittu. Blu, can you get a kill please? One, at least one. Na, Lisa, Navita. Mitä? Okei, tää Terminator saa sen. Got the fuse, there's no one left. No. I'm dead.
Purple Sour Terminator. Oikaa, mä menen Terminatoriksi myös. Ei vittu, mulla vakkaus taiteekin täältä. Oh my god, mitä vittua tää tee, mitä me tehdään? Tää on niin hauskaa, tää vitun peli, et mä vittu naurat tätä jo. Let's go Terminators, let's kill them all. Go Terminators. Go go. Oh shit. No! Mitä tapahtui? Ei mua naurata tätä jätkä, kun mä vittu haakolla ampuin sitä. Purple, drop green. No, I don't. No, don't drop too many. I don't need drop. Robot, what's your drops, man? Mä vittu saatana teen sen trikin. Mä tein kaks jätkää vittu siellä. Oh my god, tää on niin vittu hyvä. But this is your chance to get a kill. Oh my! Mä nyt sain oma ekan tapon, oi vittu! Yes. Blue, congratulations! Mä oon niin vittu iloinen. If there won't be one dude that we hate, he will actually say your shit and just kick you. And try to actually kick you. Et vittu plänttää sitä pommi, kun mä lähdin jalan. Niin vittu helponen. Mä tykkään pelaa Kimin kanssa vittu Primea nyt enemmän. Kimin kanssa saa vittu helpot voitot koko ajan. Mä saan mun ränki takas sun vitun takia. BB. One upper deck and one lower deck. Mene Kimi, mene. Yks upper deck. Ei ookaan, lower deck. Yks upper. One on the back side of the back deck. Ei mitään, ei se pysty enää. Me vaan. Sä kuolet. Ei kuolekaan.
Onks toi mitä vittua? No, it's nothing. GG. Minkä takia? Voi... Voi... Voi GG. Yeah, we won. Voi GG. CSGOcase.com. CSGO.base.com. CSGO.base.com. Because the two teams are playing... Niklas, saatana. Oh, mistä? Mä oon nähä joku saa ihan tuollaisia bänneet saa. Plan. Nice. Ei se kestäny enää. Nice. Mime sucks. Okei, okay, mime sucks bad. 160 my one low. Connector. Nice, nice, nice. Mä katon, niin lehtäis yksi joo.
Sä oot itellä vaan 30 minuutin sen bännin, et sä ei jaksanu enää. Sun on... Mennään me B. Ei vittu, ei nyt vaan vähän. Mä en niinku voi tehdä SS-kestä niinku missään. Upper deck one. Connector coming one. Connector coming out to CT maybe. Blue watch connector. Nice! Oh! This is why blue is good. Orange, can you drop me? Voiks ne jo surrendraa vaan? Niinku et press F1 and surrender, please. Mä haluan vaan niinku voittaa tän. Vittu mikä. Mä oon oikees, mun ei mene niinku vittu täältä persestä. Täällä hetkään. Tuolta tulee. Kyllä sieltä tulee vittu iso jätkä. Mun on nolla streameri. Ei, nolla kattoja. Koita vähän mun aimi taas päästä kuntoon. Mulla on niin vitusti voitettu. Tää on kolmas voitto. Putke. Three. Menis jontto olis tässä. Oh, vittu se oli siinä. Mä vittu God bless man. Ai vittu, Kimi, cover next time, please! Et sä voi jättää bomb carrierin yksi. En mä tiedä, mä saan puhua tuolta varmaan entreistä, lower techin entreistä. Joo, lower tech. Ei ollutkaan, upper techi nyt. Et sano sitä hyvin. Planava tohon, sä saat sen. Blue, go help. Upper deck.
Athleticis. Hyppäs treenin päällä. Sun takana päin. Ei se ole aika. Ei oo väli yhtään. Mä voitetaan tää varmaan ihan iisisti. Beressun. Oh my fucking throat. My throat, mate. Easy peasy lemon squeezy. Chichi. Chichi. Yeet. La vupa tablia. Mä saan jumalauta, mulla on 3 peliä voitettu putkeen. Oh my god, nää häviöt lähtee vittuu täältä, yes. Pitäisikö mennä vielä tai mitä? Mitä pitäisi tehdä? Pitäisikö mennä uudestaan tai? Kuka? Kysy yhtään. Onko täällä Prime? Vittu luota. Mä kysyn tätä äkkiä, onko täällä Prime? Mitä noin ei jätkä. Ihmistä pelaa.
Mä kysyn yhtä tyttöä pelaa. Sillä on Prime myös. Saa pelaa edes. Ei se tuu ees pelaa omaa yhtä peliä. Mä annan sulla pelaa itse peistä. Tähän pitäisikö mennä wingmani vähän? No nyt mun pelaaja. Häviö, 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 häviö. Voitto, voitto, voitto. Nyt kun tulis neljäs voitto menis tää pois. Viides voitto menis toi pois. Kuudes voitto toi pois. 7, 8. Miten sinä voittaa, mä saan kaikki nää luusi pois, tai tänään voittaa 1, 2, 3, 4, 5. Mulla on 5 häviöä enää.
fucking good. Ugh. Mä just kattoisin YouTube-kanavassa joku video. Onhan se vitun CSGO-video. Tää on vitun Fortnite fucking streamer, ihan oikeesti. Ei se tee mitään muuta. Onhan tää toinenkin vitu Merseli joo, sen paljon parempi. Se on parempi. Pelaa ainakin Rocket Leaguea vittu. Terrorizer on livestreamina. Mennäänkö me? Kimi? Come on.
tyttö striimaaja. Ai Twitchistä. Aa, et mä vittu olisit sanonut, mäkin menettiin. Mulla on toi vitun tili tässä. Selaa. Tyttö ei, täällä on yksi tyttö pelaaja. Chocola, latte, puma. Täällä on aika monta niitä. Täällä on vitus niin. Mutta kaikki niinku on joku saatanan ammattipelaaja. Tytöt ihan oikeesti. 30 katsoja jollakin tytöllä. Kaksikit katsojaa. Pitäisikö mennä semmoitteen? Katsotaan. Muistin lähettää chatti, että hei, hello, you wanna play with us? Apua, se menee näin. Ei se oo venäläinen, se vittu saksalainen. Mä otan etsitä tyttö streameri. Mä naurattaa toi. Meidän peli alkaa. Mä vaan itse täällä scrollaan. Mä pelataan täällä. Arushi. Mitä vittu? Mä oon 4. Okei, mä pääsin. En mä pääsin yhden loppuun. Täällä on tyttökenä 7 tilaaja. Ei 7 kattoja. Oisi kaikki ne tytöt, jotka on vittu enemmän tilaa. Kattoja, niin näyttää vittu paremmalta. Nice,
Joku anomaalempi ton sisko, saatana. Jos on joku venäläinen tyttö, niin se on vitu anime pikselit takana. Näyttää ihan vitu hienoa. Näyttää aika vitu voi... Näyttää aika vitu hieno tissit siinä. Äiti jää jumi tänne. Voi vittu tätä peliä vai? Mappa on mun sensei vaan enemmän ja enemmän. 4.00. Mulla on 4. Kato, jos mun aime ei mee, mulla on pakko sensa ylös. Mä en pysty vaan pelaa. Ne puustaa sinne vitu ylös. Mitenkin näette boostin? Varmaan katsotaan venäläistyttöä sit. No täällä on joku toinenkin. Ymmärrän. Mä vittu vahinko se blickshottaa nyt vielä. You have big ass, you have a big ass, ass, yes. Oi vittu, mä sanon, että vittu absentsaa, niin lähtee semmoitteet joskus. Kato näin, kato tätä. Big ass. Yep. Thanks for the smoke. Se saat. Se lucky shot taas.
Vittu, kun Kimi sen spray. Niin se blokkas mun offi. Se vittu, mitä? Я, блядь, большого за хуй. Ну ты, конечно, в годы go fucking die. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. Onks se trappe? Näkee vähän. What? Appenna, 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 tappa, tappa. Oh my god, katso tätä. Kimi tämmönen sentsi, saatana. Pystyykö ihminen edes pelaa tämmöt täällä?
Miten mä oon parempi kuin Niklas tämmöntänä sensei? Miten pystyy pelaa tämmöstä? Pitun! Kato tätä. Miten se? Mä olen niin isolla, mitä mä mietin. Mä oon high sensitive player aina ollut. Okei, Kimi, tätä sä pysty piittaan. Mä sain tapon Armimmottala sensin. Mä näytän hyvin, mä kuolen. Tämmötä sensin. Kato nyt tätä. Ei vittu! Ei helvetti! Mä nauran niin paljon tossa vitun